No niin, ennen kuin mä saan kaikkien vihat päälleni, mä haluan vaan sanoa, että mä en oikeasti ajattele, että Suomi olisi maailman paras maa. Mun mielestä ei ole olemassa parasta maata, vaan riippuu tosi paljon ihmisestä, minkälaisessa paikassa tykkää asua. Mä kerron teille kuitenkin 3 syytä, miksi mun mielestä Suomi on tosi hyvä paikka asua. Ja mä voisin puhua ilmaisesta terveydenhuollosta, erinomaisesta koulutusjärjestelmästä tai henkeä salpaavasta luonnosta. Mutta mä keskityn tässä videossa muihin kuin näihin itsestäänselviin asioihin, jotka mä oon huomannut, kun mä asun ulkomailla. Ja ensimmäisenä, tää saattaa kuulostaa tyhmältä, mutta Suomessa on tilaa. Suomen väestötiheys on vain 17,4 asukasta neliökilometriä kohti. Ja vaikka tämä onkin tosi epätasaisesti jakautunut, eli pääkaupunkiseudulla se on noin 170, kun taas Lapissa 2. Joo, siis Lapissa on enemmän poroja kuin ihmisiä. Niin Suomessa sä voit aina löytää paikan, jossa ei oo ketään. Suomen suurimmassa kaupungissa Helsingissä sä voit kävellä rauhassa keskustassa ilman, että sun tarvii koko ajan väistellä ihmisiä. Bussit on täynnä vaan lauantai- ja sunnuntain välisenä yönä 4 aikaan, kun baarit menee kiinni. Tää tarkoittaa siis sitä, että sä voit rauhassa nauttia kauniista luonnosta ilman, että sun edessä ja takana on kauhea lauma muita retkeilijöitä. Ja musta tuntuu, että monet suomalaiset ei oikein osaa arvostaa tätä, mutta mun täytyy sanoa, että 2 vuotta Belgiassa ja sitä ennen Sisiliassa asuttuani, niin sitä alkaa kyllä kaivata. Tää toinen liittyy enemmänkin suomalaiseen kulttuuriin. Eli Suomessa muutetaan aikaisin pois kotoa, yleensä kun lähdetään opiskelemaan noin 20-vuotiaana, koska yliopistoja tai ammattikorkeakouluja on vaan isommissa kaupungeissa. Mutta vaikka olisikin kotoisin Helsingistä, niin ainakin mun opiskelukavereista lähes kaikki etti kyllä oman kämpän ensimmäisen opiskeluvuoden aikana. Mä tiedän, että tämän mahdollistaa se, että Suomessa on ilmainen korkeakoulutus ja mä oon siitä erittäin kiitollinen. Mutta monissa maissa asutaan kotona vielä silloinkin, kun käydään koko päivä töissä. Tässä ei ole siis mitään vikaa, mutta kotoa pois muuttaminen tuo tullessaan myös monia hyviä puolia. Sä itsenäistyt nopeammin, opit pitämään huolta omasta kodista ja yleensä välit vanhempiin lähentyy tosi paljon, kun saa vähän etäisyyttä. Viimeinen asia, josta mä oon myös erittäin kiitollinen, on se, että Suomessa on tosi turvallista. Ja mä en tarkoita vaan sitä, että täällä ei ole sotaa, vaan että sä voit ihan hyvin kävellä yksin baarista kotiin tai jättää laukun paikalles, kun menet käymään vessassa junamatkan aikana, tai jättää takin ravintolan tai kahvilan pöytään sillä välin, kun käyt tilaamassa. Kun mä olin pieni, mä olin aina koko päivän ulkona leikkimässä mun kavereitten kanssa naapuruston metsissä tai vähän isompana jopa toisella puolella kaupunkia, eikä mun vanhemmat ollut yhtään huolissaan. Mutta tietenkin maailma on muuttunut ja se näkyy myös Suomessa, mutta yleisesti ottaen mun täytyy sanoa, että Suomi on kyllä erittäin turvallinen ja hyvä maa. Ei muuta tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja jättäkää kommentteja, jos teillä on jotain kysyttävää tai muuta sanottavaa. Ensi kertaan. Moikka!